mä olin tosi hermostunut siinä lähdössä. Merellä liikkuminen on semmoista, että merta ei pysty voittamaan, mutta pitää aina keksiä keinot, millä siellä selviää. Ja psyykkinen kestävyys pitää olla aika kovaa, kun osaat yksin. Paljon on tullut kysymyksiä. Hei, kiitos niistä kysymyksistä. Niihin mä vastaan taas lähitulevaisuudessa. Mut nyt tehdään yksi video kerrankin mun historiasta. Mitä mä oon tehnyt, mistä mä oon lähtenyt. Aloitetaan lapsuuden kuvista ja kerrotaan, miten musta tuli myyntimies, miten mä opin myymään. Se on se eka osio siinä. Kun mä olin nuori ja mä ajattelin, että musta tulee myyntimies ja sit mun iso haave oli se, että musta tulisi joskus jonkun ison firman myyntipäällikkö jossain vaiheessa. Ja se oli se mun päämäärä heti pienenä ja mä pienenä jo aloin myymään kaiken näköistä tavaraa. Kuten esimerkiksi ylioppilasjuhlien jälkeen mä myin ruusut kukkakauppaan takaisin, kun me lähdettiin landelle ja siinä tein ekaa pientä bisnestä. Alussahan se oli tosi vaikeaa ja mä olin tosi ujo ja mä en uskaltanut myydä oikeasti. Mutta sitten mä kävin Chicagos myyntikoulutuksessa ja siellä ne opetti mut myymään ja siellä mä tajusin, että myyminenhän on vaan ihmisten kanssa tekemisissä olemista. Toka osio, mistä ja miten musta tuli purjehtia. Mä keräsin rahat purjehdukseen, mä lähdin purjehtimaan maailman ympäri, mä purjehdin yksin, mä purjehdin miehistön kanssa. Multa on paljon kysytty, puhu siitä yksin purjehduksesta. Tässä te saatte pienen mausteen yksin purjehduksesta ja miehistöpurjehduksesta. Joo, maailman ympäri purjehdus tuli mun mieleen aika myöhään. Mä olin olympiavalmennettava monta vuotta ja sitten mä purjehdin kaikki avomerikilpailut Suomessa ja Gotlannin ympärikin yli 10 kertaa, joka on Skandinavian suurin avomerikilpailu. Ja sen jälkeen menin Fiskarsin veneveistämölle töihin ja silloin oli ensimmäinen maailman ympäri purjehdus Kopeko Finlandia. Ja siellä mä olin siellä Turussa töissä, niin mun kaveri soitti Markku Viikeri mulle ja kysyi, että haluatko mä lähteä maailman ympäri purjehtiin. Mä lähdin Iivana sieltä, että mä olin heti mukana siinä. Se oli niin fasinoi mua. Se oli mun mielestä niin uskomatonta niiden ihmisten oleminen siellä veneellä. Ja siitä tuli mun mielestä tuli niin välitty niin hyvä fiilis, niin mä ajattelin, että mäkin haluan purjehtia yksin maailman ympäri. No, mun vanhemmat ei ole koskaan oikeasti neuvonut mua. Ne on aina tukenut mua kaikessa, mitä mä oon tehnyt, mutta totta kai ne pelkäs, kun mä lähdin purjehtia yksin maailman ympäri. Ne pelkäs mun puolesta, että mä kuolen tai hukun sinne. Ja kyllähän se oli äidille ja isälle ihan kauhea paikka, kun mä lähdin purjehtiin. Ja senhän näkee lähtötunnelmistakin. Kaikki itki siinä. Ja oli semmoinen fiilis, että jos me ei koskaan enää nähdä suunnilleen. Ja mä en ollut koskaan purjehtinut maailman ympäri yksin, niin se oli mullekin. Niin kuin, mä olin tosi hermostunut siinä lähdössä. Merellä liikkuminen on semmoista, että merta ei pysty voittamaan, mutta pitää aina keksiä keinot, millä siellä selviää. Ja psyykkinen kestävyys pitää olla aika kovaa, kun osaat yksin. Pisimmät pätkät on 7,5 viikkoa ja sä oot väsynyt ja sulla on voimat pois ja sä syöt huonosti ja siellä on kylmä ja sä nukut vähän, niin silloin se psyykkinen kestävyys tulee koetukselle ja se on se, mikä pitää olla vahvaa. Et mikään merikarhun näköinen mä en oo, mikä atleetti, että mä oon vähän enemmän tämmönen nälkävuoden Tartsan ja siksi se vaatii aika paljon tapoja, millä selvitä. Sitten mennään taas vähän eteenpäin ja sitten puhutaan taas Hartwall-areenasta, miten Hartwall-areena rakennettiin, miten presidentti Martti Ahtisaari avasi hallin. Otetaan kuvia, kun Jolle luisteli ekan kerran jäällä, kun Hartwall-areena oli uusi. Ja viimeksi kirsikka kakun päällä Jokereiden ensimmäisen mestaruuden vuonna 1992 mestaruusjuhlia ja miten Senaatin torilla juhlittiin Suomen mestaruudesta. Siihen tämä video sitten päättyy. Saatte pienen maun mun elämästäni ihan nopeasti ja niitä parhaita paloja. On sama tässä maailmassa, että rakentaaks hallin tai tekeekö muita rakennusprojekteja, rakentaako Sonera stadionin tai Hampurin hallin, niin kaikki ne vaatii päämäärätietoisuutta ja semmoista ehkä luonnetta, että
tajua, että niitä ongelmia tulee koko ajan. Niistä pitää jotenkin vaan niin kuin selvitä, niin kuin merelläkin pitää selvitä siitä merestä. Että jos mä en nyt lähde, niin mä en lähde koskaan enää elämässä. Ja mua kiinnostaa aina uudet asiat. Ja mä uskon, että jos asiat tekee täysillä, niin mä selviin siitä erittäin hyvin. Ja niin mä ajattelen politiikasta. Jos sanoo, mitä ajattelee ja tekee, mitä haluaa ja yrittää päästä päämäärään, niin silloin selviää tästä hyvin. Mitä te tykkäsitte mun videosta? Aika paljon on tapahtunut mun elämässä. Ja tässä oli kuitenkin vaan murto-osa siitä. Ja tää oli pieni katkelma näistä. Seuraavassa mä vastaan enemmän teidän kysymyksiin. Kiitos, että katsoitte.